Moi, mä oon Marja ja tänään mä näytän teille yhden mun suosikkiresepteistä, banaanijäätelön. Se on yksinkertaisin, helpoin ja herkullisin jäätelö ikinä ja myös lapset rakastaa sitä. Se on myös helpompi ruoansulatukselle perinteiseen jäätelöön verrattuna. Harva uskoo, että banaanista saa niin herkullista jäätelöä kuin mitä mä teille nyt näytän. Parasta jäätelöä saat todella kypsistä banaaneista, sellaisista joiden kuoressa on pieniä ruskeita pilkkuja. Voit tehdä jäätelölle myös herkullisen suklaakastikkeen kookosöljystä, vaahterasiirapista ja raakakaakaojauheesta. Tarvitset kutakin noin puoli desiä. Kuori 5 banaania ja leikkaa ne pieniksi paloiksi. Jäädytä paloja 5 tuntia pakastimessa. Ota banaanin palat pakastimesta ja anna niiden sulaa hetki. Sillä aikaa voit tehdä suklaakastikkeen sekoittamalla kookosöljyn, raakakaakaojauheen ja vaahterasiirapin keskenään. Laita sitten banaanin palat monitoimikoneeseen tai blenderiin. Hienonna ne sileäksi ja kuohkeaksi seokseksi. Laita jäätelöannos tarjoiluastiaan, kaada sen päälle suklaakastiketta ja viimeistele koristelu vaikkapa mulberi- ja gojimarjoilla. Nautit tästä kermaisesta herkusta saman tien!